Mä en tiedä, haluanko mä tutkia haluanko mä tutkia Mä pelottaa. The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? Alright, it's our enemy. Mikäköhän toi efekti on? It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Joo, siellä on siis ainakin vihu. Tää on kyllä siis joo, tästähän ei tunnu yhtään niinku hyvä fiilis tän pelin pelaamisessa silleen niinku, et kyllähän toi niinku tekee tosi uneasin fiiliksen. Et siinä mielessä tavallaan onnistunut, mutta et niinku, ei kiva. How to handle unscheduled visitors entering the lobby. Start with the following. Welcome to the Pelataan Control, established in 1964 as part of the effort to strengthen the government relations. We are proud to serve the United States and her people as we strive for transparency and excellence in all aspects of our esteemed nation's infrastructure. If they do not leave, then ask them these questions. Are you here to see someone? Are you from New York City or just visiting? How do you find this place? If their answers are sufficiently harmless, explain that this is a secure federal office and that they'll need to leave. If their answers seem beep, escort them to the private room. There perform a Gunnar's psychological assessment. If their responses are within the acceptable range of deviance, see the provided scoring sheet, then beep immediately. Remember, there's no such thing as too suspicious. Okei, eli siis tää on niinku tavallaan niinku Paavi Control on, jos mä ymmärrän niinku tavallaan vähän sellainen, tavallaan aika kaikkia niinku näitä eri niinku, yhteiskunnan rakenteita tai tällaisia niinku toimijoita, niin niitä vähän jotenkin silleen niinku, en tiedä hallinnois, mutta et vähän silleen niinku niiden kaikkien kanssa vähän sellainen niinku overseeing juttu. Et se on ainakin se cover, mutta et sit selkeästikin tää nyt, se ei ole se homman nimi, vaan se on se vähän niinku se fronttiselitys niin sanotusti. Joo. Mut siis paljon on luettavaa. Se ei tullut yllätyksenä, mutta joo. Urban Legends. Examination of natural topics. Urban legends are believed to affect the creation of altered materials, but can also dictate the characteristics of an altered world event. Eikö se ole se AVE? Urban legends are understood as the modern evolution of... Jungi, arkkityypit. Pitääpä muuten siis ehdottaa tätä peliä mun kaverille, koska siis hän on siis opiskelukaverille, joka on siis paljon Jungia lukenut ja hän siitä tykkää. Itse en valitettavasti ole ihan hirveästi, mutta joo, arkkityypit nyt teemana on semmoinen ihan semituttu kumminkin. Tai ainakin jotain tiedän siitä. We recognize certain beep informed by our own beep and popularized by our media. We have additionally proven that urban legends can even be artificially beep in popular culture using beep. Our bureau-made anthology television program. Once the seeds are sown, human imagination exacerbates the details. Certain paranatural phenomena contain clear elements of popularized folklore, AVEs that only occur on beep. A pair of seizures that consume human beep through 2 punctures on the beep. These details living in the minds of so many have been given strength through belief. Urban legends are not just stories for children, they are paranatural realities waiting to happen. Okei. Aika, siis joo. Mielenkiintoista. Pitäis varmaan pitää jutella opiskelukaveri Laurille terveiset sinne. Hän ei varmaan näitä videoita kato. En usko, niin pitää varmaan konsultoida häntä Jungista vähän, niin ehkä tästä pelistä saa vielä enemmän irti. Musat päällä. Siinä mielessä olisi varmaan kyllä kivempaa kuin tää hissittely täällä, hissuttelu. Okei, säkin oot vihu. Sä oot vihu. Kai me mennään räiskeen sitten. Mä en tiedä auttaaks tää mitään, että mä aloitan tavallaan. Kyllä siinä nyt vissiin yhden ilmaisen saa.
sen ilmassa. Ui! Mikä se on? Se on niinku granaatti. Nyt oli 3 mun mielestä. Eikä mukaan ollut 3. Uskallanko mä mennä? Mä menen alas. Oh! Kato meille. Oh! Nice. Oh! Joo. Niin, tää on siis niinku pyramidi väärinpäin. Halo, sä oot vissiin joku iso. Joo, sä oot. Boss fight! Hai. Mun heltti vissiin. Ei kun ei se regeneroi, kun mä vaan poimin. Nice, helppo. Voisin vaan muuten mennä melettää sen tossa välissä. Tajusin vasta. Cleanse the control point. What does that mean? Help me fix it. Se on oletettavasti control point. Mä katon ensin mun jutut. Me saatiin ensimmäinen weapon modi. Damage against enemy armor. Plus 36%. Koostaa hirveän kovalta. Ja mä en tiedä mitä toi on, mitä me siis kerätään, koska siis me saadaan... Siis tässä oli esimerkiksi, että tän pystyy tyyliin niin kuin dismantle. Ja siitä sai mitä se nyt on? Onko se valuuttaa vai mitä se on? Conceptual material, undefined reading. Conceptual material, hidden trend. Okay. Mitäköhän hittoja nää on? Ei kyllä mitäänkään. Okay. No, cleansataan nyt sitten. Holy shit! You did it! We did it! Hello? Can you hear me? Kuka puhuu? Interact with cleanse control points to fully restore health. Okei. Okay. Cool. Are you still sane? Tämäkö puhuu? I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane. The feeling's mutual. Yeah, I'm Pope. Emily Pope. Dr. Darling's assistant. My turn. Should I lie? Jesse Faden. I'm just visiting. I should have lied. Oh, shit. You're the new director. Hold on. We're coming out. Director Faden. Call me Jesse. Okay, Jesse. I'm Emily. Look, somehow this hostile force, this... Hiss? That works? Somehow the hiss managed to infiltrate the building without any warning. And just like that, my name for it is official. The hiss. Like the sound of poison gas leaking in. We're in full lockdown. It seems to have spread everywhere and to everyone not protected by an HRA. And, extraordinarily, you. You are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation is just a lot. Trench is dead. Shot. Ah. I found his body. And the gun. Do I tell her it looked like a suicide? The service weapon. Also, and this can sound crazy, but he keeps appearing to me, saying things. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point, push the hiss out. The whole room shifted around. You did that?
And you entered the building when it was already in the lockdown before you became the new director? How? I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in. I love it. This is fucking unbelievable. I can't even... Look, Jesse, I have a million questions, and you probably have a million more. Like, do you know my brother Dylan? Not yet. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or possessed by the hiss. Because if that's possible, our options are very different. Emily Pope. I don't know her, but I like her already. She's the opposite of the faceless agency I've blamed for what happened to me for so long. But I can't trust her yet. Or rather, the bureau she's a part of. Yes. I can try. I'm speaking for you, of course. We can try it together. Okei, toi niinku Okay. lasiefektit tulee vähän niinku silloin, Push the hiss out. kun tää Jesse puhuu vähän niinku meille periaatteessa, tai että niinku pelaaja tavallaan niinku tulee vähän niinku puiktaa jotenkin, niin. Mut siis niinku, eli ilmeisesti nyt niin, kun siis tarinan aloitus oli se, että me tullaan niinku selvittämään asioita, mitkä liittyy meidän lapsuuteen. Ja selkeästi nyt niinku, tässä nyt on jotain tällaista historiaa tämän Bureaun ja niinku Jessen välillä. Niin oltaisko me päästä tän... Kuuluisiko mun vielä tuottaa, että pystyykö mä sitä tekemään, että pystymme jotain täällä tekemään. Mutta niin, jotain selkeästi historiaa on. Control points. Control points are locations that the Bureau has identified as being vital junctions of the oldest house. When the appropriate harmonization devices are arranged around the control point in the beep arrangement, the surrounding area will not experience any unforeseen building shifts. These control points are discovered by beep detection of an unobscured being using the beep within a 37-foot radius. Numerous researchers have attempted to define control points, calling them nerve junctures or beep or vulnerable spots of the oldest house. The common factor in this series is that control points are susceptible to external influence, which allows us to stabilize the oldest house and work for more confidential inside it. Theoretically, the technology could be explorable to stabilize the oldest house as a whole, but testing has found that certain parts of the building refuse to be beep. Okei, vähän oli vaikea keskittyä, koska kissari jahuu oven takana. Hirveetä meininkiä sieltä. Joo, no niin. Mut siis onko tämä nyt niin kuin se, pitääkö mun nyt hipelöitä vai noit tyyppejä? Musta tuntuu, että mun pitää näitä tyyppejä ehkä hipelöitä. Hello? It didn't work. The hiss has burrowed too deep. Ripping it out rips them apart. Wow! Aika brutaali. Tämäntääkö nyt brutaali, mutta... His agent. The hiss manifests in human hosts in numerous ways. The most common and least intense form is seen in the many corrupted agents floating throughout the bureau. The His agents have maintained their human appearance, undergoing no obvious physical transformation. The most notable distinction from unaffected humans is the fact that they levitate. These His have displayed no aggressive behavior. They only seem interested in vocalizing the strange incantation ad infinitum. Perhaps these vessels are only meant to propagate the His corruption like spores or Wi-Fi boosters. Or are they cocoons preparing to enter the next stage of evolution? When attacked, His agents disappear,
perhaps entering a state of invisibility or undergoing a transformation into pure resonant form. Research is ongoing. Okei. Joo. Sitä meistä alkuun mietit, että onko ne se... Joo. Okei, joo. Tullaan. Niin just, että onko ne niinku muuttamassa sellaiseksi vihollisiksi vai jääks ne... leijuuks ne vaan? I can't cleanse them. I saw. It was worth a shot. Thank you, Director. Jesse. I'm gonna tell her why I'm here. I'll risk it. Listen, the Bureau was involved in an incident in my hometown, Ordinary, 17 years ago. The Bureau came in and covered the whole thing up. I've been looking for this place for a long time. That's enough. Maybe that's too much already. I can't tell her about Dylan and the rest yet. I've seen mentions of an Altered World event case dealing with Ordinary. You were at Ground Zero as a child? It was one of the big ones, and before my time. And very classified. I can try to dig out some old files for you. My boss, Casper Darling, would know, but he's missing. I think he knew this was coming, or suspected. He came up with the HRAs, the Hadron Resonance Amplifiers. I think they're what saved us. Or a few of us. And Director Trench would know. Trench, the ghost, or whatever he is, he mentioned something called the Hotline. Said I should find it. It's another object of power, like the gun, an old Bakelite telephone. A direct line of communication between the director and the board. Maybe he can talk to you more clearly through that. Mikä se board nyt niinku on? Years and years of experience. He might know how to destroy the hiss. Where is the hotline? It's kept in the communications department through the mailroom. It's part of this sector, so we can access it even with the lockdown in place. We'll get the door open for you. Okay, that's my next stop. That's Tomasi's department. He's head of communications. I don't think he had an HRA. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out. Pahoittelut, jos siis They call me the director. But that's not me. I'm not a director type. I'm not a leader. Why am I here? I think you already know. Yes, I came for my brother, but there are other reasons too. I said I was looking for answers, but I might never understand them. I'm not looking for proof. This is already it. More than enough. No matter what they told me all those years, I know it's real now. I didn't imagine this. I want to be a part of this world. What scares me shitless is that I finally found it. Only to see the hiss destroy it all. Don't hesitate to ask me anything you want to know. There are no stupid questions. The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby. They should have gotten it open by now. Follow the signs to the mailroom. You can get to the hotline containment chamber through there. Good luck, Jesse. See you back here once you have the hotline. Okay. Thanks, Emily. Siinä näkyy hotline. Pystytkö mä siis juttelemaan sulle? The hotline should be in the communications department. Okei, tää on itse asiassa aika paljon juttuja. Joo, kun mä mietin, että varmaan niin tästä ei ihan hirveästi mennä pitemmälle, mutta ehkä me voitaisiin nää vaikka läpi. Mut niin, mitä olin siis sanomassa, niin pahoitteet, koska mun siis kissa Heka siellä riahuu, haluaisi kovasti päästä tänne huoneeseen sisälle, mutta en häntä päästä. Niin se ilmeisesti toi mikki jopa itse asiassa ottaa sen
sen riehumiset ovea yritetään avata, mutta joo, Paatte on siitä, että se ei ihan hirveän kovaa ääneen kuussa. Where did the hiss come from? I'm not sure. You said the hiss was here when you entered. Did you see anything like that outside before you came in? No. No, just inside. The source is internal then. See, the oldest house is a sprawling complex with openings to other places as well. I don't even know where to start looking. But in the context, it's good news. The lockdown holds. The hiss escaping the building would be the end. Pretty shitty world out there if you ask me, but I wouldn't want the hiss to destroy it. With you on that, Emily. En siis tiedä, onko siis, koska Martti Suosalo oli itsensä näköinen, ja mä en muista nähnyt tämän näyttelijän, että oliko hänkin itse asiassa kyllä itsensä näköinen, että onko tässä kaikki tavallaan hahmot, tästä niinku isot hahmot, että onko ne niinku omien ääninäyttelijöidensä näköisiä, en ole ihan varma siitä. You mentioned the oldest house. What is it? This building, the Bureau headquarters, the oldest house, is a shifting place. You've seen it. It transcends its physical limits. I've been to New York a few times. How didn't I notice this place? It's an attribute of the building. This is a place of power. The oldest house doesn't like attention, so unless you're purposely trying to find it, you don't, which is perfect for us. The work we do here is essential, but unstable. The Bureau prefers not to be noticed. And we need strong walls to make sure nothing gets out. So without you, I never would have found the front door. Okay. This trench guy. I keep hearing him in my head. Is he a ghost? Haunting me? I doubt we're talking about a ghost in the traditional sense, but an echo maybe. See, if he was killed by the service weapon, your gun, maybe it's his final thoughts recorded by the bullet in his brain, like a deep space probe sending back data. But that's just a hypothesis on my part. I need the gun to research it. But you better hold on to that given the circumstances. I think I will. Yeah. Se onkin hauska tavallaan tää niinku selkeä yhteys, mutta mikä itse tulee just mieleen tästä niinku miten hän puhuu tavallaan tai ei äänelle päässä, mutta jollekin päässä, niin siis ihan se jos, no mitä, Deadly Premonition, ihan siis suoraan tulee mieleen. Can you tell me what an object of power is exactly? This is all, well, new to me. Don't worry, I love going over the basics. So objects of power are mundane objects that house paranatural energies and have developed a link to the astral plane and can thus be controlled, which is what differentiates them from altered items, which are still housings of paranatural forces, but are more volatile and cannot be bound in the peri-utilitarian sense. Got it? Did she memorize this? Got it. Thanks. Mä en tiedä, kyllä mä ehkä se tarkoituksena puhuu aika nopeasti, mutta kyllä mä ehkä tajus. So HRA stop you from becoming Hiss? Well, it seems that way. I mean, I hadn't even heard of an HRA until a few weeks ago when Dr. Darling started handing them out. Well, I began analyzing mine as soon as I got it. I mean, each one seems to emit a powerful short-range frequency way beyond anything I've ever seen. Doesn't the timing seem suspicious? I thought that too. Dr. Darling usually likes to unveil his latest breakthrough in big presentations. With these, he just passed them out. Yeah, his behavior makes me wonder what exactly he knew. Joo, näitä ei voi ehkä niinku millään tavalla ole niinku sanoa, että että olisi sattumaa. Mutta siis onko se siis toi, mikä on hänellä silleen tossa rinnassa? Tai niinku toi vehje, mikä hänellä on päällä? Mä oletan, että se on siis se. Me saatiin siis kaikkia juttuja. Pitäisikö meidän nää käydä vielä tästä läpi? Okei, meillä on vaan yksi lotti. Health recovery per element. Joo, kyllä mä mieluummin otan tän. Saatiin tän. Okei, tänne me ei saatu muuta. Okei, niin, eli tää tavallaan niinku... Tää on itse asiassa aika kiva, että tää on tavallaan niinku, vähän niinku raportti.
Ja sit siitä tavallaan niin pystyy vähän niin jopa palaamaan siihen. Okei, mihin me jäätiin? Jessie is attacked by the Hiss, a hostile force that has possessed the Bureau agents. She avoids its corruption and rescues a handful of uncorrupted agents, including Emily Pope, who briefs her on the situation. The Hiss has invaded the Bureau and its staff, taking control of anyone who wasn't wearing an HRA, Hadron Resonance Amplifier, device capable of protecting against the corruption. Joo. Sitten on niinku seuraava tehtävä. Unknown caller. Emily instructs Jessie to find the hotline, an object of power in the form of an old telephone, to understand the messages from the dead director trying to communicate with her. They hope he can provide insight into his invasion. Yes. Tänne tuli portrait. The only person you should fail is yourself. Mikä juttu, eikä itseään voi kantaa pettymyksiä tuottaa, vaikka niinhän se kyllä vähän menee. Eli me ollaan nyt niin kuin boardroomissa, joo, eli tuot mennään pihalle. Okei, weapon modi saatiin sieltä, toinen. Unlocked by upgrade, joo. Eli siis olettavasti näitä pisteet varmaan käytetään niinku just aseen ja muiden niinku upgradeaamiseen. Projectile spread, joo, toi spreadi on itse asiassa aika iso. Et varmaan siitä periaatteessa vähän niinku johtuu se, että se tavallaan se gunplay ei tunnu niin hyvältä, koska siinä on spreadi, eli se ei ihan tarkkaan, ihan 100% osu siihen, mihin se tähtää. Mutta se selittää. Joo, mut sulle me ollaan juteltu kaikki. Täältä me ollaan kerätty kaikki. Te ette puhu mitään, te vaan hengailette. Teillä on kaikilla toi juttu. Mä en tiedä mitä tää siis, tekeekö tää jotain? Se on fast travel ja outfittivalintaa. No niin, eli saadaan eri outfitteja. Joo, mutta eli siis niinku oletettavasti me lähettäis niinku tonne. Mä haluaisin savein. Koska mä en tiedä, voiko tässä siis ites. Musta tuntuu, että se voi itse varsinaisesti se. Ottaako se save automaattisesti? Se ottaa savein automaattisesti vissiin, kun menee valikkoon. No sehän oli siis loistava, koska mehän lopetetaan siis tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon. Mä en halua tätä pistettä tohon. Mihin me nyt mennään? Mä en halua suokaan sinne. Kiitoksia aika paljon seurasta. Minä olin Tikru2 ja tässä oli uuden pelailun Controlin aloitus. Ja siis joo, ihan siis tavallaan mitä mä just puhuin tossa niin kun, että tää tuntuu tosi tutulta, siis kaikessa outoudessa, mutta siis tosi remedia hyvässä ja pahassa. Siis mun mielestä niin kun, tosi upea tää niin kun art style ja miten tää on niin kun, visuaalisesti rakennettu ja niin kun, näin päin pois. Mun mielestä tosi niin kun, tai niinku mitä Sami Järvi, mä edelleen kieltäydyn häntä sanomasta Sam Lakeiksi, mitä hän mun mielestä tosi hyvin kyllä osaa tehdä on sellainen, että toki se ei ole varsinaisesti hänen vastuu, että se on kaikki art direction ja muu puoli, mutta tavallaan se sellainen tietynlaisen tyylin ja artin jotenkin sellainen, että niin, jotenkin mun mielestä tää vaan toimii tosi hyvin. Vaikka tää on tavallaan perus tällainen niin kun jenkkitoimistoympäristö, niin eihän se tavallaan sitä tietysti oo. Mutta siis niinku mielenkiintoinen aloitus, ja kyllä ehdottomasti niinku, no joka tapauksessa oltaisiin jatkettu eteenpäin, mutta siis niinku tosi niinku mielenkiintoisia elementtejä tässä ja ihan siis mun mielestä tuntui kivalta lukea itse asiassa. Mä olin vähän pelännyt tätä tekstimäärää ja sitä, että ei vitsi, että onpa niinku ärsyttävää sit lukea. Mutta tekstit oli sopivan lyhyitä ja niissä oli mun mielestä ihan mielenkiintoista infoa tavallaan heti alkuun. Totta kai noin niinku Jungin jutut sellaisia, mitkä niinku itteeni tietysti ehkä eniten kiinnostaa, mutta pistäkää ehdottomasti siitä kommenttia tulemaan, että mitä fiiliksiä niinku noiden tekstien lukeminen herättää, että jos sieltä tulee ihan hirveitä, että buu, ei missään nimessä, niin sit ehkä mä voin koittaa niitä pikaisesti itsekin lukea, mutta joka tapauksessa pistäkää muutenkin siis kommenttia tulee mitä fiiliksiä aloituksesta, ootteko fiiliksissä vai silleen, että no joo, voihan tätä vähän vilkuilla tai silleen, no jos te ette kiinnosta, niin todennäköisesti ette ole täälläkään asti, ja pistäkää kans peukkuu tulemaan, niin se on mulle aina semmoinen merkki siitä, että tämän verran tyyppejä katsoi tämän videon ja
tykkäsi siitä. Se on aina kiva nähdä niitä tykkäyksiä siellä myös. Mutta en mä jaksa tässä nyt sen enempää höpötellä. Tästä tosiaan jatketaan ensi kerralla, ja tää olisi nyt tosiaan meidän seuraava pelailu, eli about kerrallaan varmasti kerta viikkoa olisi tarkoitus tätä nauhoitella, ja varmasti tällainen perus 1,5 tuntia session pituus. Pelin kesto on, mitä mä oon ymmärtänyt, sellainen 15-20 tuntia ehkä suunnilleen. Jonkun verran tässä on kaikkea kerättävää ja muuta. Ja mulla on ilmeisesti tässä on jotain ilmeisesti DLC-juttuja kanssa, että tosiaan mä pelaan tätä siis Game Passin kautta. Game Passin kautta, johon tää tuli tää Ultimate Edition, niin katsotaan, mä en tiedä siis yhtään, miten ne DLC toimii ja tälleen, että tuleeko ne niinku kesken tämän perustarinan vai pelataanko ne pelin jälkeen ja kuinka tärkeitä ja hyviä ne on. Niistäkin voi ehkä sellaisen pienen, jos tietää, niin pientä niinku briefiä heittää, ei tietysti mitään spoilereita tai muita, mutta näin. Mutta joo, tästä tosiaan lähdetään eteenpäin. Oli kiva aloitella taas pitkästä aikaa uusi pelailu ja sellainen peli vielä, mitä en ole aikaisemmin pelannut, niin hyvältä ja mielenkiintoista vaikuttaa alkuun. Mut joo, ei siinä muuta, se on meidän puolesta oikein loistavat jatkot kaikille näkyvillään tosiaan sitten seuraavien jaksojen parissa. Ei muuta, se on meidän puolesta morjens!